Ei väliä, vaikka menisi koko päivä. Jotain näkyy. Voitaisko me aloittaa alusta, kun ei tästä tullut mitään? Testamentti. Niin, testamentti. Kerro siitä testamentista, mikä se? Sain tänään kirjeen, jossa kerrottiin seuraavaa. Asianosaiselle. Minun pitää mennä kummitustalolle yksin, että asia koskee mun testamenttiani. Muutkin asianosaiset on paikalla. Mutta enempää ei tätä erää pysty kertomaan. Ja lopussa on nimimerkki Korpinhöyhen. Hyvä tapa rangaista lapsia. Pimeeseen huoneeseen vaan liitua. Ei väkivaltaa.
Marja, missä on isäni laatikko? Tuolla arkussa sen pitäisi olla. Mitä sä sillä teet? Eihän siellä ole kuin jotain kirjeitä. Niitäpä juuri. Kertos siihen laatikkoon isäs kuoleman jälkeen koskeneita, mitä sä sieltä nyt tarvitset? Ei, mitä sä nyt tarvitset? Anna mä autan sun. Nyt kyllä kerrot, vaikka se onkin sun isäs henkilökohtainen laatikko, niin mulla on oikeus tietää. Jumalauta, kerrot mikä toi kirje on ja mitä sä sillä teet? No Maria tässä hei. Kuule Joosef on ollut tänään vähän outo. Se ei sanonut mitään, se kävi vaan hakemassa jonkun isänsä kirjeen ja lähti. Mä en tiedä yhtään mihin se meni. Okei, joo. Mä odottelen. Selvä, nähdään. Moi. Hyvä, että tulit isäksi. Mä en tiedä yhtään, mihin se Joosef meni. Pakkoa sitä ystävää on. Tuuko se penkoon noita kirjeitä, mitä se katteli? Se löysi jonkun tietyn kirjeen sieltä. No mitä nämä sisältää nämä kirjeet? En minä tiedä. Niissä on jotain Joosefin isän ja sen sukulaisten juttuja. En mä niitä lukenut, kun Joosef sanoi, ettei niihin saa koskea. Testamentti. Isä tietää. Tänään. Se puhuu tänään jostain testamentista. Jotain tästä päivästä. Ja siitä, että sen isä tietää siitä testamentista. Me tutkitaan sitten kirjoja läpi kotosi. Se on varmaan meidän ainut mahdollisuus saada selvitä, missä Joosef on. Sinua varten on testamentti. Testamentin sisällön saat selville vain testamentin haltijalta. Sinua informoidaan tarkemmin tänään, päivänä, jolloin olen tarkoittanut kirjeen avattavaksi. Eli 19.2.1999. Kato nyt jumalauta, miten kävelet. Anteeksi, mulla ei tosiaan ollut tarkoitus olla teidän tiellä. Sinulle on viesti. Mitä? Kenellä? Älä kysele. Ota.
Joosef. On parempi, että pysytte erossa tästä. Mitä on tekeillä? Kyllä mun pitäisi kertoa, se sun vaimossa on ollut melko huolissaan susta. Ja nyt kyllä kerrota, mitä on tekeillä. Joosef, mihin sä oot oikein menossa? Ei sun olisi kyllä ihan oikeesti parempi kertoa sun. Sen nyt tulette kyllä tietoa. Joosef, älä mee. Mitä sulle on tapahtunut? Musta tuntuu, että meidän on kyllä parempi lähteä perään. Halo? Olkaa puuttumatta tähän. Kuka siellä oli? Miten sulla oli asia? Tulet keskustelemaan testamentista. Tänään. Tällä hetkellä paras japanilainen, mutta täällä kotimäestään hän ei ole ollut koskaan 3 parhaan joukossa, ja siinä on nyt Kasiosi Punakilla sitten tälle päivälle tavoitetta kiilata itsensä palkintoporokkeelle. Japanilaiset varmastikin palkintoporokke-sijoitusta Punakilta tai keneltä tahansa maansa huippuhyppäjistä toivovat. Japanilaiset hallitsevat maiden välistä maailmankapia selkeästi, mutta loppujen lopuksi osakilpailun voitot ovat olleet aika harvassa, kun Janne Ahonen ja Martin Schmidt ovat korjanneet potin kisassa kuin kisassa. Sitten vuoroon Saksan Liittersholma, joka on ilman muuta ykkösuosikkia tässä kilpailussa. Kokenut saksalainen oli nimittäin viimeisen harjoituksen paras silloin ykkönen. Mieteisyydestä 35 metriä. Hyvin lentää tuohon nyt ja lentää todella pitkälle. Niin, kyse oli testamentista. Mitä?
testamentista. En mä ainakaan mitään testamenttia saanut ikinä, kun sukulaiset kuului monta vuotta sitten, eikä ne ikinä mulla ollut mikään testamenttia. No ei tässä varmasti siitä ole kyse. Ja miten niin? Sinun pitäisi mennä eräälle kummitustalolle. No mitä ihmettä mä ainakin kummitustalolle menen? Mitä mun pitäisi siellä sitten oikein tehdä? Miksi mun pitäisi sinne mennä ja mitä mun pitäisi tehdä? Mene mahdollisimman pian. Ai joo. No eikä ole se sitten mikään mun alkuun lähtee. Mene heti. Okei. Niin minne mun piti mennä? Kummitustalolle. Ai joo. Niin joo. Heti. Kiertelet. En mikään. En yhtään mikään. Tonne. Sinne! Voitko hyvin? Oleva tontti on ollut tyhjillään vuodesta 1965 lähtien. Paikallisten kunnan työntekijöiden suoritettua tuolloin KO-tontin rakennuksen purkutyöt kävi ilmi, että talon perustusten alta löydettiin merkillisiä esineitä, jotka joidenkin asiantuntijoiden mielestä muistuttivat hämmästyttävästi vanhoja kirjoitusvälineitä. Talo oli ollut tyhjillään jo kymmeniä vuosia aikaisemmin purkamista. Tontin omistajaksi mainitaan kuitenkin vielä vuosien vaihtaessa vaikuttanut englantilainen Ravensfeather-suku, jonka perijöitä ei enää 60-luvulla ollut tavoitettavissa. No voi perse, jos se talo on ollut paskana jo varmaan 100 vuotta, niin miten se nyt siellä voi olla pystyssä vielä? Kuka helvetin äijä tuo oli olevinaan? Katselisi nyt vähän eteensä. Jää vielä jonkun alle joskus ja saa selkäänsä. Vittu! Kyllä minuakin kiinnostaisi tietää, mitä tässä testamentissa on kyse. Ja minkä vuoksi ne neuvoivat minua sanomaan halmeillekin asiasta. No, asia toivon mukaan selviää paikan päälle.
Oliko ruoka hyvä? Ruoka oli kyllä erittäin maittavaa. Mutta haluaisin tiedustella, että mikä tämä asia tämän testamentin kanssa oikein on? Te tiedätte erään tyypin. Hän jätti testamentin. Hän on vastikään kuollut, joten testamentti astuu välittömästi voimaan. Mutta mitä sinä aiot tehdä meille? Juokaa! Testamentti kuuluu seuraavasti. Täten minä, Alvar Suntio Pekonen, testamentaan Burt Ravensfederille omaisuuteni, mukaan lukien pojanpoikani Josef Suntion ja Viktor Pekosen sekä myös oppilaani Rami Halmeen ja Kauko Häyhän palvelijoiksi ja työntekijöiksi ajaksi, jonka herra Ravensfeder voi tarkemmin määritellä. Testamentin vahvistajina ovat toimineet poikani Jalmar Pekonen ja herra Louis Ravensfeder sekä testamentin sopijaosapuolet. Testamentti astukoon voimaan heti kuolemani jälkeen.